Kaitsu. Kiitos, kiitos, kiitos. Oh, joo, oikein hyvää uutta vuotta kaikille. Mä toin Kaitsu sulle kukkiakin. Kuulepas Kaitsu, mitenpäs nyt ajattelit tänä vuonna tehdä muuta kuin soittaa? Anteeksi kauheasti. Mitä muuta ajattelit tehdä kuin soitella? Mitäs tässä? Ei... Saako lähettää terveisiä? Lähetä. Hei nyt. Kaitsu lähettää terveisiä. Tukholmaan terveisiä. Hyvää uutta vuotta. Mä paan tämänkin, kun sä soitit alun niin huonosti. Ota sormet pois. Joo, kiitos. Joo, oikein hyvää uutta vuotta. Tervetuloa kaikille. Tämä on vanha kunnon napakymppi. Tosin hieman uusituin lavastein. Te huomaatte, meillä on täällä upeat, uudet, hienot matkakäärät. Ja matkat on todella, totta kai, niin kuin... Nämä on vaan kaikki nyt sitten kotimaan matkoja. Leikkiä. No niin, herra C, tervetuloa. Mistä päin on lähdetty näin? Joo, Forssasta ollaan. Forssan miehiä. Pojat. Pojat, niin. Joo. Mitäs Forssaan lähtee vuosi käyntiin? No kyllä se siitä kai lähtee, toivottavasti. Joo, joo, selvä. Forssasta tuli nyt vuoden alusta kaupunkia. Niin, tuli vuoden alusta, mutta sitä monta vuotta. Aha, niin olikin, joo. Muistin väärin. Muistin väärin. No entäs herra B, päivää mistä päin? Päivää Hartolasta. Hartolasta? Sieltä kuningaskunnasta. Ahaa. Julistaa tuo hiljattain kuningaskunnaksi. Kuka siellä on kuningattarena tällä hetkellä? Ei ole vielä valittu, mutta... Ahaa, no katsotaan, jos löytyisi vaikka tuolta puolelta. No. Juu. Ja herra A, päivää ja iltaa. Mistä, no päivä. Mistä lähtenyt? Lopelta. Tässä on Lope väsynyt mies meikälle. Lope nuupunut. Lope nuupunut? Niin. Joo, tervetuloa. Kiitos. Täällä on tyylikkäitä herroja. Anteeksi, että menen tästä kuvan poikki, mutta hei vaan, neitieks. Hei, hei. Mitenkäs vuosi on paukahtanut käyntiin? Rajusti tietty. No meillä alkoi sitten samalla tavalla molemmat. Että... Nee, et pamahti. Niin pamahti käyntiin, juu. Eikä sitten yhtään lähikuvaa minusta, kiitos. Joo, hyvä. No eipäs muuta kuin vanhaan perinteisen mallin kysellään. Jaa, mutta mitäs kysytään? No, kysypäs, että mitä mulla nyt esimerkiksi kuuluupi? Ei, otetaan seuraava heti tuosta alkuun, kysy pojilta. Miten se oli herra A, sä olit Lopelta? Kyllä. Niin, minkälainen paikkakunta se on? No, se on sellainen vähän yli 600 neliökilometriä, asukkaita tuommoinen 6800 kilometriä ja... No pitkääpä on asukkaa. Siellä mennään jonossa Lopella. Näin. Joo, tämmöistä tapahtuu, mutta ei se mitään. Ja kuuluisia on tämmöiset kuin Sakari Pälsi, Heikki Mikkola ja minä. Aha. Katohan vaan. Mikäs sinun etunimi oli? Mä olin Timo. Timppa, joo. Entä P? Samaankin. Nimi ja mikä, minkälainen paikkakunta? Pertti on nimi ja Hartola on sellainen luonnonkaunis paikkakunta ja kuuluisa monista kirjailijoista ja markkinoista, Suomi-juoksusta. Ahaa, täällä oikein pitäjän kunnallisneuvos kertoo siellä. Joo, joo, hyvin asiallista tietoa. Joo. Entä herra C? No C on Forssasta ja se on tietysti Suomen paras kaupunki. Ahaa. Ja siellä meillä on Koijärvi ja 20 000 asukasta, kaikki hyviä. Joo. Minkäs niminen asukassa sinä olit sitten? Markku. Markku, joo. Selvä. Minkälaisessa paikassa asut, kerrostalossa? Niin poispäin. Omakotitalossa. Siis se lähiö, missä asut. Ja niin multa kysyt vielä. Joo, edelleen. No maalla asun, ihan maalaistalossa. Ahaa, vaikka Forssassa ollaan. Ja mikä on teidän sotilasarvo? Mennään järjestyksessä. Aloita A. No A on sotilasarvoltaan viestimies, että yhteydet pelaa. Hyvä, aha, hyvä. Entäs B? Siviilipalvelusmies. Se. Ja C? Ja tykkimies. Oho. Onks oma tykki? No kyllä, jonkinlainen tykki löytyy, mutta kaliberia ei viitti sanoa. Joo, ei kerrat. Katsotaan se sitten. Viestimiesellä on kapula ja toisella tykki. Joo, homma pelaa. Mitä teille kaikille merkitsee työ? Oletteko työ ja minkälaista työtä teette? Työtä teette? A.
No voi leikkisesti sanoa, että olen asunnon välittäjä noin sanoisiko suluissa. Ja sä oot paljon välitä asunnosta. Työ on niin kuin sanotaan sarja nälän aiheuttamia pakkoliikkeitä. Tuo oli hyvin sanottu. Tuo on mahtava määritys. Joo, oli. Me. Talouspäällikkö on ammatiltaan ja työ on välillä mielenkiintoista, välillä vähemmän mielenkiintoista, mutta saan sitä ainakin palkana. No joo, ja taksiautoilija ja maanviljelijä. Ja työ on niin kuin kaikki. Se on harrastus ja elinkeino. No niin. Selvä. Eli taitaa olla turha kysyä, että mitä teet vapaa-aikanasi? No kyllä melkein. Joo. Mitä se P tekee vapaa-aikana? Pitkän matkan juoksu on pääharrastus ja maratonit lähinnä ja musiikki sekä musiikin kuuntelu että kitaran soitto ja matkustelu ja valokuvaus. Paljon sä juokset maratonin? 2.32. Kiitos, me ollaan samantasoisia suunnilleen. Ja mitäs A teki vapaa-aikana? No erittäin kova lukemaan, sitten harrastan musiikin kuuntelua ja shakki. Ja niin kuin musiikin puolelta tämä kuoro, laulu. No niin, ja sitten tämä rahapuoli. Miten se on? Onko tulot yli 100 000 vuoteen? Ei mitään. Onko A vuorossa? Ole hyvä. No, jos muutetaan penneiksi, niin kyllä on. Mutta ei markkoina. Jaa. Miten lähellä Laihiaa se nyt oli sit se sinun paikkakunta? Edelleen A. Epäilisin, että Laihialle meiltä olisi linnun tietä noin 300 kilometriä. Melkein riittää, kun panee asukkaat jonoon. Niin. Joo. Näin on. No entäs B? Joo, 6800 kilometriä asukkaita. Niin olikin jo. Ja B? Mikäs se olikaan se kysymys? Että hankitko yli 100 000 vuoteen? Kyllä se vähän alle 100 000 jää. Mut ihan pikkusen vain. No niin. Hyvä. Varsinaisen. Mut se varmaan hankki. Ainakin kun myy mehtää, vai miten se? No joo, sanotaan näin. Tietysti. Kun ei vaan verottaja kuule, niin no. Antaa ei mennä. Ei verottaja kato tätä ohjelmaa, ne on nukkumassa. Hyvä. Joo. Kerropa herra C, että kuka on nyt tulevissa presidentin vaaleissa äänestysnumerolla 1? Sitä ei ole. Ykköstä. Hyvä. Se meni läpi ja se oli muuten samalla viimeinen kysymys. Se oli tiukka poliittinen kysymys. Niin oli. Mutta se oli nyt semmoinen homma, kuule, että se aika pluiskahti nyt. Pluiskahti. No tässä hyvä, valitaan sitten. Valitaan sitten. Sähän oot kun... Mut kuka vali? No enpäs tiiä. Nyt vaan neiti sitten päättää vielä. Oi. Vinkkejä ei tullut. Ottakaas herrat tämä meidän uusi upea matkataulumme sieltä ja vaihtakaa vähän järjestystä samaan aikaan, kun täällä mietitään. Nopeasti meillä aika loppuu. Kyllä se herra C kuulosti. C. Vau, wow, tervetuloa pois. Ainut, joka tunnusti. Niin. No niin, nyt jos nyt jos mä saisin nämä herrat oikein ylös noustaan siitä, niin tuu pikkusen tänne päin, me saadaan sut kuvaa. Eikö tänne päin, tänne päin. Niin aloitetaan nyt vaikka sieltä reunasta, jos sä avaa. Ai mut kukas olikaan muuten tämä herra C? Minä jo unohdin. Tikan heittoonko tässä on ruvettava? No niin. Hän on varmaan tää eka, tästä vasemmalta. Hänhän se varmaan taitaa ollakin ihan oikeesti. Hyvä. Nyt katsotaan. Otan noin tostakin sormella ja nyt avaat sen luukun tästä ja esitellään. Siellä meni Geneve. Geneve. Siellä olisi ollut hyvä käydä hölkällä. Avaappa se nyt sitten, katsotaan mikä sieltä löytyy. Mallorca, Palma de Mallorca.
No nyt sitten jännitetään porukalla. Taitaa olla semmoinen paikkakunta, että sinne ehtii taksillakin. Pitkä viikonloppu, Forssan kumous. Ei oo vaan. Jyväskylä! Paljonko maksaa, jos ajaa Forssasta taksilla Jyväskylään, mitä se maksaa? Noin. No tehdään semmonen 600 urakka. Selvä. Hyvää taksimatkaa molemmille Jyväskylään. Kiitos. Kiitoksia. Ja pidetään pieni tauko. Näin lähti vuosi käyntiin.